Siis se on hieno. Ihan täydellinen. Todella hieno. Moro! Me ollaan Roosa ja Linda Suuntadesignilta. Me ollaan sisustusarkkitehtiä ja kalustemuotoilijoita, eli me duunataan erilaisia ympäristöjä ja kalusteita. Me haluttiin dokumentoida meidän viimeisintä suunnitteluprojektia ja sen eri vaiheita. Videolla näkyy, miten tila- ja kalustesuunnitteluprojektissa edetään ideasta toteutukseen. Tässä projektissa me lähdettiin mukaan suunnittelemaan uutta studioa Nollakontsalle. YouTube-kanava, niin se on kuulemma yhdyssana. Nollakontsa on Eetun, Viljan ja Matiaksen YouTube-kanava, jossa pyörii erilaisia hauskoja videoita, kuten testejä, visailuja ja muuta kevyttä sisältöä. Linda oli seurannut niiden kanavaa jo aikaisemmin, joten tiedossa oli, että pojat ehkä saattaisi innostua visuaalisista silmäpareista. Viestillä sitten kysyttiin, että olisikohan niillä jeesille tarvetta, ja siitä se yhteistyö sitten lähti. Meidän rooli tässä projektissa oli auttaa Nollakontsaa viemään uuden studion ilmen nextille levelille, ja sitä varten meidän piti lähteä tekemään vähän taustaselvitystä. Suunnittelun lähtökohdat. No ekaksi me lähdettiin haastattelemaan Nollakontsan tiimiä ja käytiin läpi nykyisen tilan haasteita ja kartoitettiin toiveita uutta studioa varten. Kyseltiin tietysti tiukkoja kysymyksiä tubettajien duunista, että ymmärrettäisiin vähän paremmin, että mitä siellä tilassa oikein tapahtuu, miten se toimii ja mitkähän se mahdolliset tarpeet voisi olla. Nykyisessä tilassa ongelmia aiheutti esimerkiksi matala huonekorkeus, tosi rajalliset kuvakulmat ja se, ettei seinille oikein voinut ripustaa mitään. Kun suunnitellaan tilaa, jos kuvataan, niin siinä pitää ottaa huomioon eri asioita kuin perinteisessä tilasuunnittelussa. Tosi tärkeää on, miltä se tila näyttää sen kameran kautta, miten valaistus toimii ja miten akustiikka vaikuttaa niiden videoiden lopputulokseen. Sen lisäksi visuaaliset elementit ei saa häiritä katsojaa, esimerkiksi jos on tosi kova kontrasti tai levoton tausta, niin se voi viedä huomion pois siitä itse aiheesta. No sitten, me käytiin läpi tiimin toiveita siitä tulevasta studiosta. Aika lailla tärkeimmässä roolissa oli saada tilasta yhtenäinen kokonaisuus ja sitten tuoda siihen sitä vanhan studion tunnelmallista lapsuuden ysärivivaa. Visuaalisten elementtien lisäksi studioon tarvittiin myös toimintaa tukevia kalusteita. Ja sitten special need toive, vielä kun nämä sais maltillisella budjetilla ja mahdollisimman nopealla aikataululla. No mehän ei tehdä siitä ongelmaa, joten alettiin hommiin. Inspiraatiota haettiin Nollakontsan omista kiinnostuksen kohteista, eli retropeleistä, vanhoista tietokoneista ja ysärifiiliksestä. Tehtiin tutkiskelun jälkeen visuaaliset moodboardit erilaisista ysäriteemoista ja esiteltiin ne tiimille. No yksi moodboardista oli tää Skifi-maailma, ja tässä oli niin kuin ajatuksena tämmönen galaksityyppinen. Ja tässä olisi niin kuin pääteemana elokuvat, Star Wars ja suuria kontrasteja, peilipintaa, laavalamput ja semmoista futuristista ja utopista meininkiä. Sitten meillä oli seuraavana tämmöinen salainen tukikohta, Childhood Dream That Never Came True, vähän niin kuin ajatuksena, että kaikkihan halusi pienenä semmoisen törkeän makeen puumajan oman paikan, niin me kelattiin, että jos me voitaisiin rakentaa tämmöinen puumaja niille sinne studion sisälle. Sitten meillä oli Tivoli-teema. Pojilla oli jo valmiiksi semmoisia kalusteita tuolla, semmoisia arcade- tai peliluolakalusteita, mutta tässä oli ideana semmoinen energinen, loistava, hullunkurinen viba. Tässä on aika räikeät kontrastit, niin taas mennyt varmaan vähän liian villiksi tää tausta. Ja sitten esiteltiin vanha kunnon maja, ja tää oli nyt sitten se, minkä ne valitsi. Ja tässä on vähän tämmöistä niin kuin kotoisampaa majafiilistä, tämmöistä vähän hämärämpää valaistusta ja retrovibat. Tää on semmonen ysärilapsuus. Niin, ysärilapsuus, semmonen komfi, semmonen oma paikka, omat jutut. Sittenhän me lähdettiin meidän lempiosuuteen. Eli ideointi ja luonnostelu. Voi. Mä tiesin, että perfektionisti ärsyttää toi viimeinen. How to trigger me. Ja mä oon laittanut tänne muutenkin kirjoitusvirheitä ja testannut, että huomaatko. Joo, musta tuntuu, että mä en oo ainut, joka niitä huomaa. Meillä on tapana projektien alussa luonnostella ja pallotella mahdollisimman erilaisia ideoita ja lähteä sitten niiden pohjalta kehittelemään tulevia ratkaisuja. Toiveisiin kuului hyödyntää mahdollisimman paljon jo olemassa olevaa kalustoa, joten vietiin kalusteet 3D-mallinnusohjelmaan ja lähdettiin sitten pyörittelemään erilaisia vaihtoehtoja niin kuin Simsissä konsanaan.
Vanhassa studiossa oli se matala tila ja nyt siirrytään korkeampaan tilaan, eli sitä yritettiin sitten hyödyntää mahdollisimman paljon ja saada siitä mahdollisimman paljon irti. Niin, tässä kohtaa kun me oltiin ideointia luonnostella, niin me katsottiin tosi paljon niiden videoita ja pohdittiin, että minkälaisia kaikkia visoja ja pelejä ne pitää ja miten me pystyttäisiin niin helpottaa niiden duunia. Ja sitten Matiaksella oli toive, jos pystyisi edistämään niitä videoita sillä tavalla, että se editointi olisi helpompaa. Että asiat näkyy suoraan sillä videolla kuvattuna, niin niitä ei tarvitsisi editoida siihen päälle myöhemmin. Niin me mietittiin erilaisia ratkaisuja tulevan studion pohjaa, että miten ne järjestyisi niiden omat kalusteet ja mitä sinne tarvitsisi mahdollisesti lisää. Tilasuunnittelun rinnalla lähdettiin suunnittelemaan myös kalusteita, erityisesti pöytää, joka toimii usein videoiden keskiössä. Tärkeää siinä oli modulaarisuus, pöydän piti mukautua erilaisiin käyttötarkoituksiin ja tilanteisiin. Vanhassa studiopöydässä oli omat haasteensa. Etulevy otti reisiin kiinni ja oli epämukava istua. Ahdasta kaksin joutui olemaan melkein sylikkäin, etenkin vieraiden kanssa oli aika ahsmeininki. Pöydästä oli tarkoitus tehdä yksinkertainen ja selkeä, mutta kuitenkin toiminnallinen, jotta sen alle voi piilottaa tekniikkaa, kuten johtoja, pistetaulukkoja ja sen sellaista. Mittatilauskalusteisiin kuului toive myös visailupömpeleistä, joihin oli tarkoitus sisällyttää pistetaulukon lisäksi myös vastausboksi. Kun me mentiin sitten studiolle esittelemään luonnoksia, niin pojat oli siellä jo remppaamassa. Näytti kyllä alkuun sen verran köpöltä se telakäsittely, että oli pakko näyttää niille pari maalauskikkaa. Homma alkoikin sitten äkkiä näyttää sen verran tasokkaalta, että piti lähteä jaloista pyörimästä. Niiden kanavalta löytyy siis päällikkötason remppakontsaa projektista. Ja tässä vähän luonnoksia tilasuunnitelmista. Tässä oli tämmönen Game Corner-tyyppinen ajatus, että tästä tulisi tämmönen mega-peliluola. Ja tietysti sinne laitettaisiin tämmöisiä vanhoja tarroja. Tarroilla päällystettäisiin sängyt ja semmonen vanha oikein semmonen todella ysäri vibe. Tässä oli ajatuksena se, että me lisättäisiin tämmöistä Pac-Man-kuosia tonne heidän taustalle, mikä näkyy sitten aina videolla. Että ne on vähän niin kuin sisällä pelissä. Ja mahdollisesti myös tämmöistä neonvaloa ja sellaista hauskaa loistelijasta vibaa. Memory Lane. Tässä oli haettu vähän semmoista mummola-vibea. Pojat sanoi, että olisi kiva joskus tehdä tämmönen kunnon kollaasi ja lisätä sinne kaikkea heidän saavutuksia ja kuvia ja mitä nyt ihmiset kollaasiin laittaa. Sitten oli tämmönen majailu, missä oli tarkoituksena laskea kattoa tämmöisen verhoasetelman avulla ja sitten luoda sinne semmoista kotoisaa tunnelmaa ja leikkiä erilaisten valojen kanssa. Ja tähän sopisi myös reippaasti kasveja ja vähän semmoinen hämyiden tunnelma. Sitten vähän värikkäämpi vaihtoehto, tämmönen retro-arcade, missä on vähän yhdistetty sitä retro-fiilistä ja sitten sitä heidän omaa arcade-pelimaailmaa. No tähän tulee tietysti retrovärejä ja semmoista ruskean sävystä teemaa. Oli tämmönen mysteeriluola, jossa pitkien verhojen avulla tehtiin huoneen nurkkaan tämmönen mysteerinen paikka. Ja sitten vielä vähän mietittiin, että mitäs ne oikein piilottelee siellä paikassa ja onko tämä tämmönen oma Narnia. Sitten tähän perinteinen kiusallinen ysäriboardi. Kaikki muistaa vanhat hienot lentokoneboardit, kiusalliset, kamalat asiat. Näistähän joillakin nousee karvat pystyyn ja varmasti jakaa mielipiteitä, mutta meistähän täällä oli oikein hassu idea. Sitten me käytiin nämä palsus läpi ja sitten tehtiin niistä valinnoista lopullinen suunnitelma, mitä he valitsivat sitten. Eli sinne tuli toi fantasianurkka. Mikä sen nimi oli? Mysteeriluola tuli sinne, eli mysteeriluola. Sitten mietittiin vähän paikkoja, että mihin saisi noi arcade-kamat ja sitten vähän taulua ja muuta. Mietittiin, että Skedet tulee seinälle. Totta kai skedet seinälle. Mutta joo, sitten tässä kohtaa me myös noita tilasuunnitelmia ehdoteltaessa ehdotettiin myös, että olisikohan mahdollista vaihtaa vielä sitä kuvauskulmaa, että jos se pitkä seinä olisikin siellä takana, että se voisi tuoda vähän enemmän mahdollisuuksia. Palloteltiin näitä vaihtoehtoja, että mikä olisi paras pohjaratkaisu ja kuvaussuuntien kannalta. Jep. Niin, sitten me esiteltiin kalusteluonnokset. Mietittiin erilaisia pintoja ja säilytysratkaisuja. Ja miten tämä sopisi sinne heidän tarkoituksensa, just halutaanko säilyttää siellä sisällä jotain, mitä sinne halutaan piilottaa, miten se käyttö olisi mahdollisimman helppoa. Sitten oli myös idea se, että jos siellä alla olisi irrotettavat laatikostot, niin sit sitä voisi käyttää myös 4 ihmistä ja istua vastakkain siellä pöydällä. Kyllä, jos tulee studioon vieraita esimerkiksi. Ideana oli myös se, että olisi joku avohylly siinä edessä, että siihen voisi sitten, tai jos haluaa, että ne on piilossa Eetulta ja Villeltä, myös sitten siellä katsojille näkyvissä ja Auramolle kuvaille näkyvissä. Vastauspömpelöiden luonnokset tuotti sitten vähän enemmän pähävaivaa, sillä poikien oli vaikea valita erilaisista rakenteista vaan yksi vaihtoehto. Ja sitten vielä lopulliset pläänit.
Kun loput valinnat oli päätetty, me siirryttiin tarkempaan suunnitteluun ja mallintamiseen. Me eka tehtiin lopulliset 3D-mallit oikeassa mitossa, mittapiirrokset, menekkilaskelmat ja sitten yritettiin saada siltä mahdollisimman valmis paketti toteutusta varten. Ihana luonnollinen. Mä näen, kun sä nouset sieltä. Mitä? Arvo, kuinka pitkä? Toi on 65. Väärin. 69. Hei, ihan mahtava uusi innovaatio. Oletko sä itse keksinyt? Joo. Hei, hieno. Hieno oikein. Samalla tietty varmistettiin käytännön asiat, kuten esimerkiksi sellainen, että mahtuuko ne kalusteet ylipäätään sisään sitä studion ovesta. Sitten tulikin toteutusvaihe. On hieno. En mä turhaan muotoilija, että tää S niin jatkuu täältä tänne. Sitten olikin luvassa kauppareissa, käytiin hakemaan materiaalit. No, perusyrittäjän arki, kun samaan aikaan 100 rautaa tulessa. Mä ajetaan innoissa lounaan jälkeen vavasi pihalle, kunnes mä tajun, että firman kortti ei ole vielä käytetty ja en mä tietenkään muistanut sen koodia. Meillä on ongelmia kortin kanssa, koska mä oon laittanut tänne turvarajat ja mun pitää nyt varmaan soittaa tuonne Aspaan. Ei! Pankkihan oli mennyt jo kiinni, joten meidän piti odottaa seuraavaan aamuun materiaalin haku. No me mentiin sitten illalla koneiden ääreen tekemään merchit, graffat meidän vatesin loppuun ja kun ei muita hommia voitu sitten edistää. Ja niin tähän väliin sitten huomioon, että mä kävin sitten illalla vielä päivystyksessä varmistamassa, etten saanut sydänkohtausta tästä päivästä. Että paljastui sitten, että se on joku lihasjumi. Kova meno. Paljastui, että on jotain närästystä. No seuraavana päivänä sitten uusi yrkkä. 100 rautaa taas tulessa. Vähän soiteltiin pankkiin, sitten piti laittaa omat yrityksen mertsit tilaukseen ja sitten hypättiin pakuun ja piti kiireessä pysähtyä kärkkäiselle vessassa ja sitten oltiin lähdössä sitä, niin autohan ei sitten lähtenyt käyntiin siitä pihasta. Siinä yritettiin käynnistellä sitä jonkun aikaa ja Linda alkoi sitten miettimään, että mistä me saataisiin vuokrattua auto, että saadaan materiaalit pajalle. Onnettomuudessa se lähtikin pikku ronklaamisen jälkeen. Mä näytän tätä hei. Perinteisesti vähän paskaa naamassa. Kuvan välillä muakin. Meillä on tämmöset. Tää on Rosan. Ei me olla noin ylpeitä. Ja sit katoo. Meidän roskeen. Mitä kysyit? Että onks meillä nyt sitä listaa? No ei oo, mutta ne on mun päässä kaikki tallessa. Joo, okei. No niin. Onpa jollain komea kulkupeli. No niin, ei muuta kuin ostohousut jalkaan. Tästä vähän inspiraatio. Lähdettiin etsimään kalusteisiin sopivia renkaita ja saranoita ja otettiin matkaan myös pintakäsittelyvälineet. Ja siitäpä sitten päästinkin kassalle ja... No, sillä on hyvä toi tunnusluku tuolla käteen kirjoitettuna. Ei sitten jännitä, jos ei vaikka muista. Ja materiaalin haku kaupaksi valikoituu se, mistä niitä saisi heti mukaan. Kyllä vähän jännitti ajaa tonne hallin sisään, koska en ollut ihan varma lähteekö auto käyntiin, koska siinä oli pientä starttivaivaa edelleen. 2 metristä ja 3 metristä palaa. Jep. Joo. Ja sä tarvitset vielä siihen 9 metristä ja yhdestä tulee se 5. Matemaatikot hoitivat homman himaan, saatiin tavarat kyytiin ja autokin lähti käyntiin. Vihdoista viimein päästiin pajalle. Elikkä ajettiin pakettiauto pihaan ja tyhjennettiin materiaalit pajalla ja alettiin hommiin. Siinähän soitettiin välissä itse asiassa pauhaus, että meitä oli velotettu liikaa ja piti vähän selvittää, että mitäs nämä meidän hommat nyt maksukaan. Meillä oli hyvät pläänit pajalle, koska hyvin suunniteltu on Puoliksi tehty. Yeah. Me alettiin sahaamaan niitä palasia. Joo, ja aika nopeasti me saatiin sitten runkokasaa siitä. Tuosta vähän kalusteruuvia sisseen ja rauhallisuus ennen kaikkea. Sitten kun kuuluu naps, niin kannattaa lopettaa. Täydellinen.
Ja tuosta pikku taukojumppa. Runkoa kasatessa hierottiin vielä viimeiset mitat kohilleen ja näin ne loksahti paikalleen. Siinä oli sitten kaiken näköistä sahausta, jyrsintää, liimausta, pintakäsittelyä, ramppa kalakatti ja muijot hikoili. Sitten pikkuhetkeksi hommat seis ja koneelle. On nyt niin hidas. Mitä mä laitan tähän? Tehtiin visut retrografiikoihin ja otettiin sapluuna tulos. Haluttiin tietynlainen lämmin sävy pöytään, joten sekoiteltiin vahasta sopivat suhteet, jotta kontrasti säilyy mahdollisimman maltillisena. Aika magee pinta, vaikka itse sanoikin. Sitten levyihin osmot ja pohjamaalit ennen kokoamista, ja kas näin. Tuli tuossa hommissa huomattua, että nämä kynnethän ei ole maailman kätevimmät tällä pajalla, joten tähän väliin pikku kynsi-tutorial. No, tässä on tämmönen perinteisesti tippikynsien huolto. Eli nyt on poistettu enimmät kynsinauhat. Sitten niitä tosiaan vähän lyhennetään. Sivarithan meillä on tässä käytössä. Tässähän on tämmönen tosiaan brändisävy laitettu. Kun halutaan nää tiettyyn muotoon. Muoto oli ihan, voi kun tuli nätti. Halutaan muotoon, niin tosta vähän hiilataan vielä. Hei, sit kun on sopiva pituus, tuntuu, että noniin, nyt alkaisi olla hei mitassa. Joo, kaunis. Sitten vaan tämmönen kevyt kulmien pyöristys. Jos haluaa jättää siihen semmosen kivan mattapinnan, sit ihan vaan tosta kevyesti buffataan vielä toi pinta. Noin. Ja sit tietysti putsaus. Noin. Aika nätti. Wow. Ei kukaan. 6 sormea, varmaa. Tää on oikeesti optinen harha. Hei, voisit sä mennä, kun mulla on tosiaan tää kynsitutorial tässä kesken, niin ei jätetä sotkuja. Hommat jatkuu sitten vaan. Jyrsittiin pöydän etulevyyn aukko hyllyä varten ja samalla vastausbokseihin uritukset. No, sitten koitti kalusteiden kasaaminen, johon onneksi saatiin lisäkäsiä. Kuseltaa. Ai, musta tää näyttää isolta. Pieneltä. Pöydän kanssa saatiin nätisti jiiriin, mutta sitten vähän kikkailtiin puusepän jekkujen avulla tämmöiset feikkijiirit laatikon päälle, jotta säästettiin aikaa ja vähän ehkä hermojakin. Ja tuosta vielä vastauspömpölit kasaan. Ja ei muuta kuin koeajolle. Hei, olisiko sulla vähän hauskempaa nyt oikeesti? Keskitytään mun keskittymisilme. Viimeistelynä pääsi vielä pöydän alle niittailee tommoista tekonahkasta johtokourua. Mitäs täällä tapahtuu? Tule mukaan, kyllä tänne mahtuu. No niin. Ja saranat kiinni hyllyn takalevyyn. Viimeinen homma oli luovuttaa kalusteet ja koko yhteistyön pointtina oli, että me saatais vähän näkyvyyttä. No, pieni haaste oli se, että molempia jännitti olla kameran edessä, joten tehtävä ei todellakaan ollut niin helppo kuin luulis. Voidaanko avata? Wow, oi vitsi, se on hieno. Ihan täydellinen. On todella hieno. Vitsi, toi väri on kiva. Se meni nappiin, hyvä valinta oli. Se sopii niin kivasti näiden kaikkien muidenkin niin kalusteiden kanssa. Ai että. Hei, uusi pöytä. Uusi pöytä. Uusi pöytä, uudet kujeet. Tuoksuu uuni tuoreella. Jep. Ihana tuoksuu. Jännittävä hetki. Kato. Just juonut energiaa juovan. Se energiajuomalakko se kauan kestää. Eikö se ollut joku sellainen? Oli. No, joo, se oli Oli Starting 4K. Se oli silloin ennen kuin tämä pöytärakennettiin. Niin, tämän kanssa on jouduttu valvomaan siellä. Projekti oli oikeasti hauskaa siihen asti, kunnes lyötiin mikit kaulukseen ja yritettiin olla hikoilematta. No ei onnistunut. Onneksi Nollakontsan tiimi ymmärsi, ettei kaikki ole synnynnäisiä esiintyjiä ja onnistui editoimaan meistä jokseenkin fiksun mainoksen heidän videonsa. Vetäkää semmonen oikein seksikäs mediapitchi tähän näin. Niin meidän seuraajista joku pari. Okei, mä en tarkoittanut mitään oikein. No ei tätä. Se on Joo, ei.
Vaikka ihan miten vaan. Tuutte itse siellä ja sit poseeraatte tavallaan. Aivan täydellistä. Ai että. Ei näe mitään. Se häikäisee se tulevaisuus tuolta. Niin, itse asiassa Tarkkasilmäisimmäthän saattavat huomata kuvasta ton jännityksen määrän ja ton hikoilun ja ton tärinän, pikkus timmailua, heilumista. Molemmilla on kädet selän takana, museokädet, siis niinku, mitä tapahtui persoonille, mitä tapahtui rennoille jutuille, jerryheittämiselle, niinku, mitä tässä tapahtuu? Jos joku miettii, että voiko kamera vaikuttaa näin paljon esiintymissuoritukseen, niin kyllä voi. miten sitä telaa käytetään ja tälleen. Siitäkin huolimatta meidän pohjatyöt valitettavasti ei ollut kovin ehkä hyvän näköistä. Sieltä voi vähän näkyy jotain, mutta... Mutta me huomioitiin sitten siinä tilasuunnittelussa. Niin, mä peittää. Esimerkiksi verho on laitettu tuohon. Niin. Siksi se verho tuli mulle. Sieltäkö se idea tulikin? Sitten yritettiin keksiä hissipuhetta. Kaikki mihin me kosketaan ja niin kuin nähdään ja niin joku on aina suunnitellut sen. Siis toi on ihan suoraan leijana kuninkaasta. Kaikki mitä kosketaan. on muotoilua. Kaikki mitä näet. Ja kaikki on muotoiltu, se on kyllä totta myös. Joku on yleensä, kaikki on suunnitellut. Joku on suunnitellut tämän. No tää oli vahinko. Anteeksi. Mä vedän ton takas nyt ihan. Nyt mä keskityn tähän hommaan. Näissä pömpeleissä olikin sit snadisti liian pienet aukot, joten otettiin ne vielä yhdelle viimeistelykierrokselle. No niin, katsoppako näkyy hyvin tuo. Rosa kuvaa mua ja kiusaannuttaa tässä kirjoitella tämmöstä hulabaloota, apua. Mut hei, lopputuloksena syntyi retrohenkinen toimiva ja yhtenäinen kokonaisuus. Lämmin valaistus ja värivalinnat luo sitä cozy fiilistä, ja sit toi rauhallinen taustan ansiosta vanhat arcade-tyyppiset kalusteetkin pääsee paremmin oikeuksiinsa. Siirreltävät tilauskalusteet helpottaa duunia ja mahdollistaa tilan muuntautumisen myös jatkossa. Pöydässä oleva hylly tekee visailusta ja pelailusta helpompaa niin tubettajille kuin editoijallekin. Totta kai meidän piti vielä nimikoida paikat, ettei vaan mene pojille puurot ja vellit sekaisin. Nollakontsan tiimi kertoo, että ne ei ole kaikista luovimpia tyyppejä, mutta sit kun niitä vähän lämmitteli ja inspiroi, niin niistähän kuoriutui erittäinkin idearikasta porukkaa. Oli hauska nähdä vierestä, kun niilläkin alkoi ihan luovuus rullaamaan. Kuvauksesta löydät vielä linkin Nollakontsan videolle, jos haluat käydä vilkaisee tiimin reaktio uusiin kalusteisiin. Suuntadesignin loppusuottu. Yeah. Sun piti tavallaan nyt sanoa tähän, että kiitos! Kiitos! Eteenpäin. Ja nyt tähän se meidän lopputeksti. And thank you for your trust, Eetu, Ville ja Matias. Creator, Suunta Design, Linda ja Rosa. And very important helping hands, Certified Wood Master Mikael Knagas. Furniture Assembly Specialist Annika Appelroos. Speed Paint Specialist Hanna Kotilainen. Panasonic Camera Operator Elli Mäenpää. Paper Cutting Master Ella Salminen. Volkswagen G4 Borrower and Assistant Jeru Antila. Big thanks to all others who helped and supported. Little kiss for you. Mwah. And unofficial filmmaker in content and direction Suunta Design, late night editor Linda Pananen, and late night narrator Rosa Piirainen. Thank you. Mitä sä tykkäät siitä? No siis, tämähän on asiakkaiden, enemmän tätä voi kommentoida, mutta kyllä nyt kaikki tiedetään. Ei ne nähnyt. Hei, roustataan. No joo. Tää nyt oli tämmönen.